Hyvää iltaa tältä maalta. Siellä on pimmi kuin Esterin pörsis, mutta mulla on ohtalamppu. Vittu. Ohtalamppu on. Laitetaan tuosta perkele pihavaloa tuohon. Noin ja käydään hakemassa puita tuossa. Siellä on mustamurjon ja saa. Pojat on. Koirakaveri on. Kaverina tiellä, niin. Katsotaan Bruno tieltä vähän puita. Tämä on kyllä hyvä, tämä ahtalomppu, niin. Hyvä idea, niin. Näkkää saatana tällä pimmäset. Ihan hyvin on tuota valloa kamerallakin. Saatana, tällä muuten niin he voi vittua, koska se on ihan turha siellä kuvalla mitään muuten. Vittu. Vähän koivua otetaan tuossa, niin sen pakkanen noossa on koko ajan. Saanapuuta. Tästä on lähemmäs kannattaisi, niin kun se saatana varastoni niin näitä puita, niin jos olisi lähempää sitä ottaa sitä takaa oven kautta. Ja näin nytkäsin. Jokuhan äkkyvän, että te kyselin, että mitenkin on varaa tämmösen, eihän nyt vittu puut, niin ne enemmän niin. No, saattaahan nämä maksaa. Minä en tiedä, paljonkohan tuossa olisi, niin rapiasti. Mutta minä maksan näistä niin 120 euroa näistä kahdesta. Mitä vitun kuutiota ne onkaan, kun ne pinoo mitä en minä. Mutta minusta ne ei ollut kallis. Kallis setti. Tuolla on kyllä tuolla liiterissäkin puuta. Ja tuossakin on laatoja ja tuolla on sahaa. Tuossakin on tehty laatoja. Vitu, mutta myös semmosia tehdä kuin tämmösiä aina. Tämmösiä. Nää lähden pärjää aika pitkään näillä kahdella läjällä. Ei nyt puut niin kalliita ottaa sinä. Muutenkin kyselty, että mitenkä on varaa asua tämmösen. No, tässähän nyt on ensinnäkin kaksi ihmistä maksaa. Että. Ja meidän kanssa puoliskatkin maksat tänne, että saatana. Katse nyt niin ihme perkele, että tulee jollekin ole, kun ei olisi varaa tehdä mitään. Että mulla on varaa tehdä mitä minä haluan. Mulla on varaa tehdä vittu mitä minä haluan, saatana. Että nyt niin ihmeellisiä asioita nämä on, perke. Niin kuin aikuu maailman kolmas ihme, perke. Saatana. No niin. Ohtalamppu pois ja mitäs mieltä ottaa tämmöisestä iltatunnelmasta? Iltatunnelmasta täällä takapihalla. Täällä kuule soihdut vittu välkkää ja lämmittää. Tammikuisena pakkasiltana. Paljonkohan tuolla on? Eihän tuli kuin 13 astetta tuota pakkasta. Rapiat pielle. Kyllä se vaatii, kyllä yöllä nousta tuo pakkana. Ja kyllä se hyvin tuo takka kyllä lämmittää, että siitä ei pääse mihinkään. Ja tuo ilmalämpöpumppu on hyvä ylläpittää sitä lämpöä. Kyllä täällä nauttii olosta, ei sitä pääse mihinkään. Täällä ei tarvi kyllä sitä pelätä, että joku runkkari tulee tuohon pihaan homous huutelemaan. Saa olla kyllä ihan huoletta sen suhteen. Näinhän tässä päivä. Eilen illalla tosiaan aika myöhään meni se. Myöhään. Mulla ei sitä aloitettiin sen kahdella aatolla, pakettiaatolla siellä peräkärri. Kahdella kuormalla ne tuli kyllä, kun löi täyttäneen, että hyvin sai tulemaan. Sitten tuo kassoaminen tuo asia, tavarat läjiä ja meni se sinne ilta 8 nurville. Aamu 10:00 ilta 8:00.
Ja pitkiä urakoita ne numutotti on. Ai, ai, ai. Joo niin. Oi, kyllä. Joo, ne on täällä varastossa. Nyt otetaan tuohon niin. Tuossa mulla on tuohiastia, niin tuonne otetaan tuohia, niin mulla on tuo tuolla sisällä takaa vienyt. Otetaan tuohia sinne ajettaa, niin hyviä syttyjä. Tuohi, se on tuohi, se ei ole vuohi, vaan se on tuohi. Loi. Se on tuohi. Se on tuohi.